Stage 7. Tommi Mäkinen. Seitsemän pirupitkä oikein nopea miinus. 200. 7. Hae vähän pitkä vasen nopea plus helppo. 400. 100. Hyppy ja paha oikein aukee. 150. Kapenee ja poppii ja tosi kapee täyellä. Tarkasti 140. Hyppy täys alas 100. Hyppy täys 220. Hyppy vähän vasen, laita täys 140, huomio. Hyppy pidä oikealla, kapenee heti lyhyt vasen, nopee. Ja lyhyt oikein nopee, vettä varo ulko. Hyppy 15, pitkä oikein nopee, plus kapenee. Ja vasen jatkuu, hyppy vasemmalle heti, k-vasen miinus, suppuu, kivi ulkona kapee. Heti oikein 15, vasen nopee, plus helppo aukee heti. Jatkuu vasen täys 5, oikee 2, hyppy 15, pitkä oikein nopee, plus varo suppu. Heti, lyhyt vasen nopee, plus aukee heti, 4. Vasen nopee, plus helppo aukee 4. Pitkä oikein nopee, älä oikaise aukee 4. Pino pitkä, k-vasen miinus tiukka. Ja k-oikee miinus tiukka, aukee 5. Lyhyt oikein plus suppuu 8. Pitkä, helppo vasen, vähän tiukka alku aukee 120. Lyhyt vasen eri helppona sisältä 4 alas, oikee eri, huomio pikku suppuu vettä. Ja vasen eri. Ja lyhyt oikee eri plus ylös 3. Huomio, pitkä oikein nopea plus vähän tiukka. Ja nyppy täys 4. K vasen oikein sisältä yli aukee 7. K vasen miinus vähän tiukka. Ja nyppy 15 nyt oikein nopea aukee heti. Ja hyppy 3. Hidas vasen aukee. 2. Lyhyt vasen nopee plus aukee. Ja nyt 3 pitkä oikein nopee miinus vähän tiukka 6. Vasen täys 140. Pikku nyppy ja pitkä paha vasen. Vesi pitkä oikein nopee miinus aukee 4. Oikein nopee yli paha suppu kivi. 4. Nyppy jatkuu k-vasen helppona. Ja pitkä oikein plus. Ja nyppy 2. Nyppy vasen täys miinus. Ja oikein ja lyhyt helppo oikein miinus aukee heti 4. Nyppy vähän oikeelle on helppo plussata 6. Lyhyt k-vasen yli kapeen. Heti lyhyt k-oikeen miinus. Ja vasen yli hyppy. Ja k-oikeen plus aukee heti. 2. Koikee. Heti lyhyt k-vasen miinus. Huomio. Nyppy ja lyhyt k-vasen 10 oikein nopea aukee. Heti. 4. Vasen huomio 35. Vasen nopea miinus. Kirraa pitkä paha. Ja oikein. Heti lyhyt k-vasen plus sisältä aukee. 3. Oikein nopea helppona yli 3. Nyppy vasemmalle täys 100. Kapenee. Lyhyt helppo vasen plus huomio jarrutus 45. Oikein nopea plus helppo yli. Aukee. 25 pitkä vasen nopea tiukka aukee. Koo. Vettä. Nyppy 2. Lyhyt koo vasen sisältä 10. Piru pitkä oikein nopea. 2. Pitkä oikein nopee vähän kapea ja vasen täys ylös 8. Pikku nyppy pidu pitkä K oikein kirraa vähän lopussa. Heti pitkä vasen nopee.
ja pitkä K, J, miinus V. Suppuun heti pitkä vasen nopea, vähän helppona auki. Viis. Pikku nyppy vasemmalle täys ja oikee täys yli. 8. Pitkä oikee nopee. Heti pitkä vasen nopee. 5. Pitkä vasen nopee plus risteys oikaisen vähän aukee heti. 5. Vasen täys ja nyppy täys 220. Huomio risteys pitkä vasen nopee plus pidä sisällä. Aukee heti. Huomio 2. Hae pitkä oikee nopee aukee 150. Pidä vasemmalla. Pidu pitkä vasen nopee risteys. 200. Hae hyppy keskeltä vasemmalle helppo plussana. 8. Nyppy vasen laita ja lyhyt helppo oikee alas. Kirraa helppo miinus ja kapenee. Ja hyppy vasen laita 2. Pitkä oikee nopea plus. Alas aukee. 6. Suoralla pikku, mutta lyhyt kuohasen miinus vähän tiukka aukee heti. Ja nyppy 4. Pitkä oikee nopea miinus yli. 6. Pitkä oikee nopea plus. Kirraa ja kapenee. Heti vasen nopee, tiukka aukee. 2. Lyhyt oikee plus sisältä aukee heti. Ja pitkä nyppy täys maaliin. Helvetti, kun sammu muuten tuli heti. Kuusi kolmekymmentä neljä.